Täällä on jotain mä dismantaa tähän. Nää on kombatissa, nää on kombatissa. Tää tyyppi ei pysty mounttaa. Tää tyyppi on screwed. Mä luuttaa se. Tää on ihan siistiä ruomata kyllä tälleen, kun ei mitään käteraa tai mitään menee vaan. Käteraa ihmisiä täällä. Joo, siis tää tekee hyvin vahinkoa. Siis tää on tosi hyvä ase. Tää Battlefield, just tämmöseen niinku. Jos mulla olisi se purge ollut, niin mä olisin tappanut sen... Känkkereitä. Joo, dismantataan. Oh fuck, mä vähän dismanttelisin huonosti. Mä vedän inviä sen eka. Fokustetaan staffia jää. Se on ihan fileinä kohta. Noni, mä luuttaan sitä. Sitten toi toinen äijä. Mä heitän poisoni. Mulla ei bootsei enää. Se vähän purkes. Joo, mä luuttin. Mä en oo vielä dismantattu. Okei, nyt mä dismanttaan. Tuu. Tapetaan toi Bovia ja eka. Eikö tää ihme... Tää Gauntletti ja eka. Se on ihan vitun Gucci. Pankkipäivä! kaksi millii! Okei, okay, mä monttaan. No nyt vedän pänkkää.